Hiha hei. Venäjän tuliaisia. Ei, mikä se siellä? Voi hyvät hyttyset sentään. Tää on Viruvalkia. 4.70. Anta ruokajuomaa hetkeksi aikaa. Ja sitten tämmönenkin se kriena. Noin. Hyvä. Tästä jatketaan. Katsotaan miten jatkuu. Se voi olla, että jatkuu hyvissäkin merkeissä. Noin. Viruvalki. Ruokajuo. Kukku! Kukku! Kippis. Ai, mulla on ollut ikävä. Ikävä Viruvalki. Kukku! No niin. Ehkä nyt laitan kameran pois. Morjens.